Elä maailmalle kaavut sama. Hirmunen sutina. Raivelista kiinni. 0-0. Mikko astuu tuosta. No niin. Jompalan jalat löytyy. Otta se Jomppa muni. Nikola, se etu, kun se on niin paljon pitempi. Niin, sulla on vähän poria enemmän kuin... Minä kompastelin ainakin koko ajan tuohon ihmispukuun. Se menee mullekin tänne asti. Niin, se oli ulollakin. Ei siinä pääse liikkumaan. Ei siinä pääse liikkumaan, kun se pääsee ihan täysin. Ei mitään. Kyllä pituudessa on vähän etua. Hyvä Jomppa! Hyvä Jomppa! Tänne minä sain ikään. Täällä toppia. alavyöstä kiinni, niin sitten... Tässä ne yletä käy. Ei. Nostaa. Mahasta Yrittävä kiinni. tarjota tosta. Tästä minä otin säästää kiinni, kun en mitään muuta vaihtoehtoa. Ei lähe. Ei lähe, kato. Hyvä Jomppa, väännä! Käännä! Tehkää jotakin! Pojat, yrittäisitte ees jotain. Rupaatte kohta painia ehkä. Ruvetkaa se painimaan nyt välillä, älkääkä tussutelko siellä. Elkää nyt, kun... Ihan totta, hei. Pikku, yrittäkää ees. Kyllä se itse tietää. No niin, Ei sen puoleen, se Mikko temunut siellä jo aika pitkään. Joo. Käännä Jomppa! Liian laajalle halu pitää. Tuo oli diskattaa tuo. Jomppa, älä mene niin, sä olit jo punaisella senttiä laajassa. Lähempänä. Tuu punaiselle. Punaiselle seisomaan. Molemmat. No niin, jalat pitää olla aloituksessa punainen. No niin, tää on viimeinen nyt sitten. Ei ole paras lähtöjä. Paras lähdöstä tuli miinuspiste. Nyt! Hyvä jätkä.